No niin, terve taas. Ja tänään rupeamme katsomaan, miltä näyttää omatuntojesteri. Ja mikä tämä tämmöinen omatuntojesteri on. Chester as Conscious. Kuten olen sitä alkanut kutsumaan. Ja tämä on semmoinen jesterityyppi, joka ei monelle tule ensimmäisenä mieleen, kun puhutaan ovinarreista tai jestereistä. Tässä tyypissä ei oikeastaan ole sitä huumoripuolta juurikaan, voi toki olla, mutta lähinnä hän on tämmöinen arvojen ylläpitäjä ja omatunto, yrityksen tai kansakunnan omatunto. Ja tästä meillä on loistava esimerkki Puolasta. Siellä oli tämmöinen jesteri kuin Stańczyk 1500-luvun lopulla. 1600-luvun alussa, ja hän toimi tämmöisenä kansakunnan omatuntona ja jesterinä, ja meillä on yksi hieno, mä otan tähän näytille, yksi erittäin hieno maalaus siitä, jossa tämä jesteri Stańczyk on juuri saanut tiedon, että Smolensk, iso puolalais-liettualainen kaupunki Venäjän lähistöllä, on vallattu ja venäläiset joukot ovat sen vallanneet. Ja hän ymmärtää, mistä siinä on kysymys, että kysymys on isosta geopoliittisesta muutoksesta, joka uhkaa koko kansakunnan tulevaisuutta. Ja taustalla oleva muu hoviväki ei ymmärrä tätä asiaa lainkaan, vaan siellä kaikessa rauhassa juhlivat ja pitävät hauskaa. Ja tässä tavallaan korostuu tämä tiedostavan jesterin suru ja epätoivo ja tietoisuus siitä, että valtakuntaa todella uhkaa iso vaara ja muut eivät tunnu sitä ymmärtävän. Mulla on toinen esimerkki sitten tällaisesta Chester as Conscious, eli omatuntojesteristä on. Saatte varmaan vinkin, kun sanoo italiaksi semmoinen kuin consiglieri, eli neuvonantaja, jota käytetään lähinnä rikollisjärjestön mafia-yhteyksissä. Heillähän oli consiglieriä, ja tämmöinen erittäin hyvä esimerkki omatuntojesteristä on Kummisetä-elokuvassa oleva Tom Hagen. Muistatte varmaan Robert Duvallin roolihahmon, joka oli aivan loistava siinä elokuvassa sekä ensimmäisessä että toisessa osassa. Eli hän oli myös sellainen jesteri, joka meni sitten hallitsijan vaihtuessa, eli kun Vito Corleonesta aika jätti, niin Michaelin neuvonantajaksi myöskin. Ja hänhän oli se tyyppi, että tämmöisessä rikollisjärjestössäkin hän pyrki pitämään jonkunlaisia moraalisia arvoja yllä. Hän oli se, joka tiukoissa tilanteissa kuiskutteli Don Corleonen korvaan strategisia neuvoja, joita noudattamalla vanha Vito Corleone sai pidettyä mafiansa tai mafiakuntansa kasassa ja voitokkaana. Ja tämä kertoo siitä, että vaikka olisi kuinka tavallaan päämääriltään ja arvoiltaan kyseenalainen organisaatio, niin sellainenkin tarvitsee tämän tyyppisen omatuntojesterin, joka pyrkii pitämään moraalia ja jonkunlaisia arvoja sitten siellä yllä. Ja mun mielestä toi Stańczykin tai toi maalaus Stańczykista on siinäkin mielessä hieno ja ajankohtainen, että siinä on historian kaikuja ja sitä voidaan nähdä tai verrata tähän nykytilanteeseen, jossa Venäjä käy tätä tuhoavaa hyökkäyssotaansa Ukrainan siviilejäkin vastaan, ja
Venäjän valtio siinä on nyt sitten tullut niille rajoille, kuten toi Stantsykin tajusi, että nyt on kansakunnan kohtalo kysymyksessä. Ja välillä tuntuu siltä, että täällä Euroopassakin niin tätä asiaa ei kuitenkaan haluta oikein ymmärtää. Tanssi tai musiikki soi ja tanssi pelaa ja epämukavat asiat jätetään käsittelemättä. Tämä ei ole sinänsä poliittinen kannanotto. Tämä kertoo vain siitä, että näillä on historiallisilla tapahtumilla on tämmöistä peilausarvoa nykypäivään. Ja mä oon ihan varma siitä, että tämän tyyppisiä omatuntojestereitä tarvitaan tänä päivänä huomattavasti julkisissa organisaatioissa, yrityksissä, ekosysteemeissä, että sen organisaation arvot ja moraali pysyy yllä ja sitä voidaan kehittää. Eli tämän jakson opetuksena varmasti on se, että jesteri ei suinkaan ole mikään pelle tai viihdyttäjä tai sirkustaiteilija. Se on se fuuli osittain, senhän me olemme jo unohtaneet, että se ei kuulu meidän valikoimaan, vaan meillä on tämmöinen neuvonantajajesteri, 21st Century Jester, ja tämä Jester as Conscious on yksi esimerkki sellaista jestereistä. Ja nyt mä toivon, jos teillä olisi joillakin esimerkkejä antaa tästä, ja me mielellään käytäisiin keskustelua, että onko tällaisia olemassa, pystyttekö nimeämään, voitteko tunnustaa olevanne sellaisia, tai miten tämä on mahdollisesti ilmentynyt teidän ympäristössä ja lähipiirissä ja ehkä työelämässä. Onko tällaisia, jos on, niin minkä tyyppisiä? Tästä voidaan käydä sitten keskustelua siellä YouTuben kommenttiosastolla. Eipä muuta tällä kertaa. Se on taas moro!